Niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa myös minun puolesta täällä salissa ja siellä etäyhteyksien päässä. Ja mun tekee mieli sanoa ensimmäisenä siellä etäyhteyksien päässä, tietysti varmaan vähän kateellisena katsotaan, että täällä on kirjoja paikalla olijoilla kädessä. Te löydätte sen myöskin sieltä nettisivulta ja muun muassa www.vrn.fi-sivustolta, ihan etusivulta pääsette katsomaan sitä uutta suosituskirjaa myöskin siellä etäyhteyksien takana. Minä esittelen tässä teille vähän kirjan kokonaisuutta ja erityisesti sitä kontekstia, mihin olemme tämän suosituksen rakentaneet. Eli yhdessä syöminen, ruokailo ja lasten kasvaminen perheen ruokakulttuuriin on oikeastaan se perusta, millä luodaan koko lapsiperheen hyvä ravitsemus ja tietysti nyt sen taustaksi tämä koko suosituskirja. Tuossa Sirpa jo jonkun verran esittelikin tämän suosituksen sisältöä, en mene tähän nyt sitten sen tarkemmin, mutta poimin sieltä jotakin erityisiä asioita, mitä haluan tähän taustaksi teille kertoa. Itse asiassa kun silloin 2012 ensimmäisen kerran kokoonnumme ja mietimme tämän kirjan sisältöä, niin oikeastaan läksimme siitä, että pohdimme, että mitä suomalaiselle lapsiperheelle tänä päivänä kuuluu. Miten yhteiskuntamme on muuttunut sieltä vuodesta 2004, jolloin ne aikaisemmat suositukset oli annettu. Mitä sellaisia asioita on, mitä meidän on tärkeää ottaa huomioon, että hyvä ravitsemus lapsiperheissä Suomessa toteutuisi. Ja olimme kyllä silloin pohtimassa perherakenteen muutoksia, moninaistuvaa perhettä, mitä perheillä yleensä tarkoitetaan. Ja tässä haluan korostaa sitä, että muun muassa kirjan kuvilla haluamme jo kertoa siitä, että perheet ovat hyvin erilaisia. Monimuotoisia, yhden huoltajan, kahden huoltajan, mutta myöskin yli sukupolvien koostuvaa perhettä. Ja näitä kaikkia olemme pyrkineet huomioimaan tässä suosituksessa. Eli silloin suositus koskee sitä koko perheyhteisöä, miten he yhdessä syövät ja yhdessä hyvät ateriat rakentavat itselleen ja lapsilleen. Otimme myös huomioon jo siinä alkuvaiheessa tätä monikulttuurisuutta, ja se näkyy sitten muun muassa tämän monikulttuurisena lautasmallina. Ja oikeastaan voin sanoa, että 2012 meistä kukaan ei uskonut sitä, miten ajankohtainen monikulttuurinen näkökulma lapsiperheissä Suomessa tänä päivänä on. Ja yksi asia, minkä haluan vielä tässä esittää taustaksi, on se, että pohdimme kyllä myöskin taloudellisia, psykososiaalisia mahdollisuuksia perheessä toteuttaa hyvää ravitsemusta. Ja tämä taloudellisuusnäkökulma oli myös yksi se, eli halutaan tuoda hyvin monenlaisia vaihtoehtoja, taloudellisia, sesongin mukaisia valintoja ynnä muita, joka tukisi sitä sitten hyvää ravitsemusta niissäkin perheissä, kun niitä talousrahoja ruokaan joudutaan laskemaan. Eli syömisen monimuotoisuus ja monikulttuurisuus suosituksen perusrakenteessa, tapa syödä monella tapaa, mutta yhtä hyviä monenlaisia mahdollisuuksia toteuttaa hyvää ravitsemusta erilaisilla valinnoilla. No sitten Sirpa käsitteli jo tätä hyvinvointioppiminen ja ruokanäkökulmaa. Tässä suosituksessa kokonaisuudessaan näemme hyvinvointioppimisen tämmöisenä arjen perusasioiden oppimisena sieltä varhaisesta lapsuudesta lähtien. Se tarkoittaa ruokarytmiä, arjen rytmiä, syömistä, nukkumista, liikkumista. Niihin voisiko sanoa mallin kautta oppimista, mutta erityisesti myöskin harjaantumista. Se tarkoittaa hyvinvointioppimisessa ulottuvuutta koko ruokaympäristöä, sitä psykososiaalista ympäristöä ja sitä vuorovaikutusta, mikä liittyy ruokailuun. Erityisesti haluaisin tässä vielä ottaa esille sen, että hyvinvointioppimiseen kuuluu myöskin mielen ja kehon viestien havaitseminen ja niihin vastaaminen. Jos puhutaan vaikka nälkä- ja kylläisyystunteista, siitä, että kaipaa lepoa, kaipaa virkistystä, mutta yhtä lailla, että on aika syödä. Nämä ovat hyvin semmoisia perusrakenteisiin meneviä oppimisen asioita, jotka alkaa jo sieltä kohdusta ja imetyksen aikana. Eikä ne oikeastaan niin kuin ihan perusasiat siellä suosituksen taustana.
No nyt sitten tuossa aikaikkuna lapsen elinikäiseen terveyteen tuli esille aikaisemmassa esityksessä perheen ateriarytmi, terveyttä edistävät ruokavalinnat perusteena. Ja sitten Suvi Virtasen esityksessä mennään tähän imetykseen ja oikea-aikaiseen kiinteäruoan aloitukseen, jonka tässä myöskin jo näen sellaisena asiana, joka vaikuttaa siihen, miten lapsi siirtyy perheen ruokailuun ja niihin monipuolisiin ruoka-aineisiin. Se on sitä varhaista ravitsemuksen oppimista, jota ehkä haluamme nyt korostaa vielä enemmän tässä uudessa suosituksessa kuin mitä siinä vanhassa suosituksessa. Ja niin kuin huomaatte, tämä suositus sisältää nyt myöskin alakouluikäisen, tämä sisältää nuoren ja oikeastaan ehkä haasteena, että emme katsoisi lasten ravitsemusta vain siellä imeväisiässä ja ensimmäisinä elinvuosina leikkiässä, vaan näkisimme sen vahvasti asiana, joka on vastuullinen kysymys ihan sinne aikuisuuteen saakka, niin kauan kuin se lapsi ja nuori perheessä asuu. Ja haluamme korostaa sitä, että nuorikin tarvitsee vielä aikuisen mallia, hyviä perheaterioita, yhdessä olemista ja muun muassa esimerkiksi rajoista sopimista, kun puhutaan omista ruokavalinnoista tai esimerkiksi alkoholijuomien käyttämisestä. Eli tässä, koska elikaaressa sinne nuoruuteen saakka. Ja oikeastaan en malta olla tässä yhteydessä sanomatta, kun neuvolapäivillä vähän tätä syksyllä avasimme, niin siellä tuli oikeastaan tämän esityksen jälkeen jo haasteena se, että meidän pitäisi ajatella tätä asiaa niin, että se alkaa tavallaan uudestaan se kierros sieltä, kun nuori on lähdössä perheestään, omaan perheeseen, perustamassa uutta perhettä. Ja jos vaikka ajatellaan nyt foolihapposuositusta, niin jokaisen nuoren hedelmällisessä iässä olevan tulisi tiedostaa se, että ravitsemus on tärkeää olla kunnossa, kun sitä perhettä perustetaan ja uusia lapsia hankitaan. Tämän suosituksen pohjana on tietysti väestön ravitsemussuositus ja sanoma on koko perheelle samaa ruokaa. Ja tämä ehkä korostuu vielä enemmän tänä päivänä, kun siellä imetysajan ruokavaliossa tai sen raskauden ajan ruokavaliossa ei ole mitään erityisiä esimerkiksi allergian kannalta rajoituksia tai vältettäviä ohjeita, vaan pikemminkin sanomaan päinvastoin. Rajoituksia on vähän ja mitä monipuolisemmin vaihtelemmin me syödään, sen parempi lapsen kasvun ja kehityksen immunopuolustuksen kannalta, mutta sen parempi myös turvaamaan riittävää ravintoaineiden vitamiinien kivenäisainetta. Saantia. Ruokapyramidi, ruokakolmio on hyvä perusta, lähtökohta, kun rakennetaan hyviä aterioita, sitä monipuolista kokonaisuutta pitkällä aikavälillä. Säännöllisesti, monipuolisesti ja erityisesti kukin energian tarpeensa mukaisesti. Ja ylipainon ehkäisyn kannalta, kansantautien ehkäisyn kannalta, tietysti tämä kohtuullisuus ja se oman tarpeen mukainen annos ja sen oppiminen sieltä varhaislapsuudesta lähtien on tärkeitä asioita. Yhdessä syöden edistetään koko perheen terveyttä. Ja tietysti tässä voisin sanoa näin, että tämä tarkoittaa sitä, että kohdistamme entistä enemmän suositusta perheen aikuisiin. Miten aikuiset lähtökohtaisesti itse syövät, miten ruokaa arvostavat, miten arkensa rakentavat. Sille pohjalle rakentuu myös lapsen hyvät ateriat. Ja oikeastaan olisi aika kohtalokasta se, että ajattelisimme niin, että turvaamme lapsille hyvää ravitsemusta, mutta jättäisimme ne aikuiset huolehtimatta. Lapsi oppii mallista, lapsi oppii niistä arjen rakenteista, niistä tulee turvallisuuden tunne, niistä tulee myös nimenomaan terveyden ja hyvinvoinnin kannalta ne peruselementit. Ja siinä nämä myönteiset ruokailutilanteet, osallisuus. Ja koettu ruoka ja ilo on niitä, jotka kehittää sitä sitten suojeltuisaa pohjaa ruokatottumusten kehittymiseen. Mitä tarkoittaa sitten lapsilähtöinen ruokailu? Olemme tämmöisen termin sinne rakentaneet. Ja se oikeastaan tarkoittaa sitä, että me aikuiset ja siellä perheessä ne vanhemmat näkisivät myöskin sen ruokailun järjestelyn ja sen syömisen järjestelyn, sen lapsen kehitystarpeiden näkökulmasta. Mitä se lapsi tarvitsee oppiakseen? Tarvitseeko se pelkkää sitä hyvää ruokaa, joka on lautasella, vai tarvitseeko hän laajemman kontaktin koko siihen ruokaympäristöön, missä hän elää?
Ja sanoisin näin, että tänä päivänä, kun meillä on ruokaa 24/7 tarjolla ja me olemme koko ajan ruokamedian kanssa myös yhteydessä, niin oikeastaan se, että me katsotaan sitä tämmöisenä ruokaympäristökokonaisuutena, on hyvin, hyvin oleellista. Eli haluan vahvistaa lasten osallisuutta perheen aterioille niin, että oltaisiin yhdessä jo tekemässä sitä ruokaa, siellä ruokakaupassa kasvishyllyllä valitsemassa illan porkkano tätä kukkakaalia, mitä illalla syödään iltapalan yhteydessä, ja ennen kaikkea näkemässä ja kokemassa siellä keittiössä, miten sitä ruokaa tehdään ja mistä se ruoka tulee, vaikka sitten siellä torimatkoilla kesällä. Lapsessa on myös tärkeää nähdä myönteinen kehitys hänen syömisessään. Se, että hän saa hyvää palautetta siitä, että hän on esimerkiksi maistanut ensimmäisen kerran elämässään vihreäkuorista kurkkua ja sitä yhdessä on tutkittu. Yhdessäolo ylipäätään aikuisen kanssa on tärkeää, eli tämä vuorovaikutus sen ruokailutilanteessa. Ja oikeastaan siinä mielessä on hyvin oleellista myös muistuttaa siitä, että ruokailu ei ole palkitsemista eikä rankaisemista, eikä se ole tekninen suoritus, vaan se on se yhdessäolon hyvä tilanne, jossa lapsi tulee huomatuksi itsenään ja se ruokailu on siinä tavallaan niin kuin siivittämässä sitä yhteistä positiivista kokemusta. Ja silloin aikuisen oma roolimalli on tärkeä. Makumieltymykset, tuossa oli äsken siitä myöskin, makumieltymykset opitaan hyvin varhain. Ja se tosiasia, että lapset syövät mistä pitävät siitä, mikä on tuttua, ja tutuksi tulee se, mitä tarjotaan usein, niin se oikeastaan on se ydinsanoma. Ja silloin se pieni lapsi kantorepussa isän kanssa sinne kaupan tiskelle valitsemaan niitä kasviksia, marjoja, hedelmiä, on jo sitä, millä tehdään tutuksi sitä ruokaa, mihin lasta halutaan sitten tutustuttaa. Eikä se lähtee jo kauempaa kuin siitä ruokapöytätilanteesta. Ja oikeastaan voisin ajatella, että tämä on yksi sanoma meille perheissä, tämä on sanoma varhaiskasvatuksessa, tämä on sanoma kouluruokailussa. Meillä on paljon käsissä, meillä on paljon mahdollisuuksia vaikuttaa lasten hyvään ravitsemuksen kehittymiseen. Ja tässä ehkä kuitenkin haluan vielä muistuttaa mieliin se, että lasten kasvisten käyttämissuhteessa aikuisten kasvisten käyttöön on vaatimatonta. Eli meillä todella on panostuksen paikka juuri tässä asiassa. Olemme listanneet myös tuonne kirjaan useeseen kappaleeseen asioita, jotka liittyy syömään oppimiseen ja sen tukemiseen. Ja tässä ajattelin, että en ehkä käy näitä nyt ihan kaikkia tarkasti läpi, mutta haluan muistuttaa mieleen, että syömisen oppimisessa on todella monta eri osatekijää. Eli ensinnäkin se perheoppimisympäristönä, mistä juuri puhuin. Siellä on myöskin hieno- ja karkeamotoriset taidot. Syöminen perustaltaan on hyvin biologinen ja syömiseen liittyvien taidot ovat biologisesti kypsyviä. Mutta itse asiassa hyvä syöminen, pureskelu, nieleminen, tietynlaisten ruokien karkeusasteiden hyväksyminen lähtee siitä, että lapsi saa harjaantua. Eli hän tarvitsee harjoittelua. Hän tarvitsee positiivisia kokemuksia usein ja toistuvasti. Ja siitä syntyy monasti ne elinikäiset ruokapreferenssit myöskin. Makumieltymysten syntymisen kannalta olemme nostaneet sinne esille sen, että makea on synnynnäisesti miellyttävä, suolaan opitaan helposti, mutta karkeat ja happamet on oikeastaan niitä, jos on haasteita, joita pitää opetella. Ja näin ollen muun muassa kasvisten, happamien, marjojen tarjoaminen jo siellä kiinteiden ruokien aloitusvaiheessa on hyvin oleellista. Olemme nostaneet tänne myöskin esille ruokapuhekäsitteen. Se tarkoittaa sitä, että lapselle ruokailutilanteita sanotetaan, mitä siellä keittiössä tehdään, mitä siellä kattilassa tapahtuu, mitä ne ruuat ovat nimeltään, mille ne tuntuvat, minkälaisia omia aistimuksia me saamme ruuasta ja mille ne juuri tästä lapsesta tai tästä ruokailijasta tuntuu. Että sanoittaisimme niitä ruokahetkiä. Se on tämmöistä nutrition literacy, ravitsemustietoisuuden ymmärryksen kasvua jo sieltä varhaisesta vaiheesta lähtien. Ja toki se on myöskin osa sitä vahvaa inhimillistä vuorovaikutusta, mikä liittyy jo ensimmäisiin imetystilanteisiin.
Olemme ottaneet siihen myöskin tämmöisiä syömisen kehityksellisiä asioita, nirsoa, ruokaa, neofobia ja tämän tyyppisiä asioita esille. Muistuttaakseni siitä, että valtaosa niistä on hyvin, hyvin lapselle luontaisia, kehitykseen kuuluvia ja on tärkeää osata suhtautua niihin oikein. Ja silloin aikuisen vastuu on se, että on tarjolla monipuolista ruokaa, mutta lapsi tekee lopun kaiken sen päätöksen, maistaako hän vai ei. Ja sitten myös kasvatuskumppanuus näkyy kirjassa vahvasti. Ylisukupolvien mainitsin äsken ja sen perheyhteisössä, mutta erityisesti varhaiskasvatuksessa ja koulussa. Olemme kuvanneet syömisen oppimisen vaiheita siellä imeväisiässä ja sitten myöskin tämmöisenä tavoitteellisena ruokaportaina leikki-iässä. Ja tämä on ehkä enemmänkin nimenomaan terveydenhoitajan työkalu ja sen perheen oman ymmärryksen laajentamisen työkalu, että minkälaisia vaiheita siellä on ja minkälaisia tavoitteita siinä syömisessä voidaan eri ikäkausina asettaa. Tässä tietysti tällaisia kun esitetään, niin pitää muistaa, että lapset ovat hyvin yksilöllisiä ja nämä voi tapahtua vähän erilaisessa aikajärjestyksessä, mutta usein kuitenkin kronologisesti suurin piirtein samoin askelmin kohti sitä omaa itsenäistä syömistä, jossa myöskin osataan tunnistaa ne omat annoskoot, oma annostelu, se kohtuullisuuden käsitteet ynnä muut ja ennen kaikkea kyvyt ja taidot ruokailla sosiaalisesti yhdessä. Se on myös opittava asia. No sitten muutama sana tästä ruokarytmisuosituksesta. Säännöllinen syöminen terveyttä edistävän syömisen perusta. Oikeastaan ehkä kun mietimme silloin työryhmän kanssa sitä, että mitkä on niitä tämmöisiä ydinsanomia, niin oikeastaan tämä meidän nykyyhteiskunta niin valtavan kirjavine työelämäjärjestelmineen, vanhempien opiskeluineen, harrastuksineen, lasten ja nuorten omien menojen arjen maailmassa, niin entistä tärkeämmäksi tuli se, että korostamme säännöllistä syömistä. Ja tälle on kyllä hyvin vahva myös tieteellinen peruste. Se tukee tervettä painon kehitystä, ylipäätään tervettä aineenvaihduntaa ja sitten syömisen myönteistä säätelyä. Ja pohdimme myös sitä, että miten voimme tällaista asiaa esittää, kun ne perhemallit tai perhetilanteet ovat niin moninaisia. Ja oikeastaan sanoma on se, että tärkeää, että syödään säännöllisesti 3-4 tunnin välein. Mutta niitä päiväaikatauluja ei voida suosituksella säännellä, vaan jokainen perhe ratkaisee ne omien tilanteensa mukaisesti. Mutta tietysti joustavuuteen liittyy se, että lapselle on tärkeää antaa ruokaa tämmöisessä säännöllisessä lapsen rytmissä. Jos lapsi tai perhe ei ole paikalla silloin, kun se yhteinen ateria on ja sen aika on ja silloin joudutaan myös tilanteen vuoksi siitä laistamaan, ehkä siirrytään välipalatyyppiseen, niin silloin on tärkeää, että lapsi saa ravitsevan välipalan sen aterian tilalla. Eli tässä suhteessa lapsi ei voi joustaa niin, että on syöminen milloin sattuu tai välipala milloin sattuu, vaan hän tarvitsee ne säännöllisesti. Ja erityisesti hammasterveyden kannalta, mutta myöskin nälkäkylläisyys säätelyn kannalta on tärkeää, että ei ole napostelua, turhaa napostelua tai turhia energiapitoisia, sokeripitoisia juomia aterioiden välillä. Eikä tämä on se, mitä halusimme sanoa erityisesti ateriarytmistä tämän päivän joustavissa perhetilanteissa. No sitten tuossa tosiaan Sirpa näytti jo tämä, eli olemme linjanneet hyvän ravitsemuksen näkökulmasta tiettyjen ruoka-aineiden osalta niiden lisäämistä, laadun vaihtamista ja vähentämistä. Tämä liittyy energiatiheyteen. Erityisesti tämä liittyy ruoan ravintoainetiheyteen. Tämä liittyy myöskin hiilihydraattien hyvään laatuun, rasvan laatuun ja myöskin nyt uutena olemme katsoneet asiaa monipuolisen proteiinisaannin näkökulmasta. Eli eläinproteiini, kasviproteiini näkökulmasta. Ja nyt mä katson aikataulullisesti, että en ihan nyt tarkkaan käy tätä läpi, mutta huomaatte, että siellä lisää sarakkeessa on
kasvisten käytön lisääminen, voisiko sanoa tuntuva lisääminen, öljyn käytön lisääminen, että tuetaan pehmeiden rasvojen riittävää saantia, joka on itse asiassa alarajalla sekä pienillä lapsilla että erityisesti raskauden ja imetysajan ruokavaliossa. Suosittelemme pähkinöitä, manteleita, siemeniä, suosittelemme kalaa ja niitä kasviproteiinin lähteitä, herneitä, papuja ja linssejä. Ja kun haluamme myös korostaa tätä monipuolista proteiinin lähteitä, niin olemme antaneet ohjeen punaisen lihan käytön osittaisesta korvaamisesta kasviproteiinilla ja erityisesti, että suositaan myös siipikarjan lihaa. Ja tämähän sopii tähän aikaan, koska tiedämme, että siipikarjan lihan käyttö on tuntuvasti lisääntynyt. Ja silloin punaisen lihan ja makkaran osuus ruokavaliossa voi vähentyä. Se tarkoittaa myös sitä, että kova rasva, sen saanti vähenee. Se tarkoittaa myöskin makkaretten ja leikkeleiden osalta sitä, että suolan saantia saadaan vähenemään. Siellä on myös sokeri ja siellä on suola vähennettävien listalla, mutta suolasta ohjaamme käyttämään jodioitua suolaa, sen pieni määrä, mitä sitä suolaa tarvitaan. Sitten mä listasin tähän niitä yksittäisiä ruoka-aineryhmiä koskevia käyttösuosituksia, mutta tässä on ehkä tämmöinen varoituksen sanan paikka myöskin. Tämä ei tarkoita sitä, että yksilötasolla tai yksittäisen perheenjäsenen kohdalla kovin tarkasti laskisimme näitä, että tuleeko nämä tietyt leipäpalamäärät tai juustomäärät tai vastaavat syödyksi. Vaan ennen kaikkea tämä on tämmöinen suositus, joka on pohjana meidän varhaiskasvatuksen joukkoruokailusuositukselle, kouluruokailusuositukselle, voimme käyttää niitä siellä. Ja sitten terveydenhoitajan työkaluksi, silloin kun arvioidaan, että saako lapsi esimerkiksi riittävästi kalsiumia tai jodia tai D-vitamiinia tai vaikka vegaaniruokavaliossa, miten sitten korvataan sitä kalaa, punaista lihaa, mitä proteiinilähteitä siellä on tilalla. Eikä tämä on enemmän työkalutyyppinen kuin tällainen, että sitä voisi käyttää tämmöisenä ihan ruokavalion kokoamissuosituksena. Toki hyvä sellainen, varmasti antaa perushyvän ravitsemuksen, mutta se, että tässä pitää muistaa yksilön vaihtelu ja tässä pitää muistaa energian tarpeessa olevat suuret elot myös lasten kesken ja lasten välillä, vaikka puhutaan samanikäisistä lapsista. Kasvisten osalta suositellaan aikuisille tuo 500 grammaa päivässä, 5-6 annosta, aikuisen oman kouran kokosta annosta. Lapsille suositus on puolet tästä leikki-iässä ja se määrä kasvaa siitä sitten kohti aikuisen annosta, kun tullaan sinne teini-iän vuosiin. Palkkokasveja suositellaan nyt uutena viikoittain ja erityisesti myös palkkokasveihin perustuvia pääruokalajeja. Peruna on suosituksessa mukana entiseen malliin. Viljalisäkkeistä ja viljasta on annettu perussuositus myös lapsille, joka takaa osaltaan muun muassa kuidun saannin riittävyyttä ja takaa osaltaan muun muassa raudan ja sinkin saannin riittävyyttä. Nestemäisiä maitovalmisteita suositellaan nyt sekä raskaana oleville että koko perheelle 5-6 desilitraa vuorokaudessa. Raskaana olevina tämä suositus on pikkusen pienempi kuin aikaisemmin ja voisi sanoa, että tämä perustuu siihen, että kalsiumisaannin arviointi, riittävän saannin arviointi aikaisempi oli korkeampi kuin nyt mitä tässä uudessa suositustaustassa oli. Leikki-ikäisille riittää 4 desilitraa nestemäisiä maitovalmisteita turvaamaan erityisesti kalsiumin ja jodin riittävää saantia. Ja toki myös ne ovat tärkeitä D-vitamiinin saannin kannalta. Juustosuosituksessa erityisesti halusimme korostaa sitä, että pienellä lapsella juusto on usein turha suolan lisä ja turha kovan rasvan lisä. Ja siitä syystä pienellä lapsella sitten vähän pienempi tuo juustosuositus kuin aikuisilla. Ja vastaavasti sitten olemme käsitelleet kalaa, siipikarjan lihaa, punaista lihaa. Oikeastaan voi sanoa näin, että aika kovat paineet oli siihen, että haluttiin, että jonkunlaista linjausta tehdään myöskin näihin käyttömääriin ja käyttötiheyksiin, jotta sitten voitaisiin tavallaan niin kuin käyttää sitä suunnittelun pohjana muun muassa sitten joukkoruokailussa.
Ja näin ollen olemme linjanneet, että kalasuositus on entisellään 2-3 kala-ateriaa viikossa, siipikarjaa vähintään se 2-3 kertaa viikossa, ja silloin punaisen lihan osuudelle jää selkeästi pienempi osa kuin aikaisemmin, ja siitä haluttiin ottaa sitten grammamääräinen suositus aikuisten suositusten pohjalta, eli puolet aikuisten määrästä lapsille. Kananmunasuosituksen huomaan, että tuossa, että se on pantu sulkuihin, ja se johtuu siitä, että kananmunan osalta erityisesti katsoimme, että on oleellista, että tuo suositus on vielä olemassa erityisesti niitä perheitä varten, jossa on valtimotautiriski ja erityisesti joilla on todettu korkeita kolesteroliarvoja. Silloin kananmunan käyttö ja rajoitus tuon 2-3 kananmunan viikossa on perusteltu. Muissa tilanteissa sitä voidaan käyttää vähän joustavammin. Ja rasvasuositukseen en mene tämän yksityiskohtaisemmin. Me kuulemme rasvasuosituksesta vielä Harri Niinikosken esityksessä seuraavassa ja perusteluita tähän rasvasuositukseen. Ja rasvan linnalla suositus on myös pähkinöistä, manteleista ja siemenistä. Ja siinä olemme ottaneet taas vähän energianäkökulmasta suosituksen niin, että lapsilla on puolet aikuisten annoksesta ja puolet annoksesta pähkinöitä, puolet annoksesta siemeniä tai vastaavia tuotteita. Pienenä muistutuksena vielä, että tähän kirjaan halusimme kirjata erityisesti jodin saannin suosituksen myös ruokasuosituksena. Ja oikeastaan aika ihanteellista, jos me täsmäämme, että jodia saadaan riittävästi ruoasta. Silloin käytetään maitovalmistetta tuon äskeisen kuvatun suosituksen mukaisesti, pieni määrä juustoa. Käytetään kalaa 2-3 kertaa viikossa ja käytetään pieni ripaus jodioitua suolaa, niin silloin jodin saanti saadaan hyvin hyvälle tasolle. Ehkä ei vielä kaikille raskaille imettäville ihan täyteen suositusta, mutta mennään kuitenkin väestötasolla erittäin hyvään tilanteeseen. Ja samalla jos katsotaan tuota suosituksen perustaa jodista, niin se on myöskin tärkeä D-vitamiinin saannin kannalta, eli turvaa riittävää D-vitamiinin saantia. Nyt mä katson pikkusen kelloa tuossa, että minkä verran mulla on vielä aikaa. Olemme linjanneet suolankäyttösuosituksen, eli imeväisiässä ei lisättyä suolaa eikä elintarvikkeita, jossa on lisättyä suolaa. Toki imeväsikäinen saa natriumia ruoastaan, suolan ainesosa natriumia ruoastaan, sitä luonnostaan kaikissa elintarvikkeissa, itse asiassa myös siellä rintamaidossa. Ja lapsi saa riittävästi natriumia fysiologiseen tarpeeseen ilman muuta, ilman lisättyä suolaa. Ja tämä on oikeastaan aika tärkeä periaate, ja mä oletan, että Suomessa tämä periaate on hyvin toteutunut, eli imeväsikäisten ruokaan ei käytetä suolaa. Olemme antaneet suosituksen alle 2-vuotiaille, eli alle 2 grammaa, 2-10-vuotiaille 3-4 grammaa vuorokaudessa ja aikuisten suositus 5 grammaa. Eli tämä lähtee hyvin energiapohjaisesti. Ja nyt, kun jos muistatte äskeisen Sirpan esittämän taulukon tutkimustiedosta, minkä verran suomalaiset pienet lapset saavat suolaa, meillä on todella tässä tärkeä haaste saada tämä toteutumaan. Ja tämä tarkoittaa sitä myöskin, että perheen ruokavalinnoissa pitäisi huomioida myös vähäsuolaisia tuotteita, erityisesti leivän osalta, kun puhutaan leikki-ikäisistä. Ja siinä tietysti sydänmerkkituotteet ovat hyvä opastamaan hyvin valintoihin. No sitten muutama sana näistä meidän lautasmalleista. Eli ravitsemuksellisesti täysipainoiset kokonaisuudet rakentuu hyvin moni eri tavoin. Ja näimme niin, että ei ole enää mahdollista antaa yhtä perinteistä lautasmallia, joka voisi toimia opastuksena kaikille. Ja näimme tämän tämmöisen monikulttuurisen näkökulman, mutta erityisesti myös sen, että halusimme lautasmallilla kertoa se, että kukin kokoaa ateriansa oman energian tarpeensa mukaisesti. Eli tuossa yhteisen ruokapäyrän äärellä on lapsen lautasmalli, vähän pienempi lautanen, pikkusen pienemmät annokset, samaa ruokaa samoissa suhteissa kuin mitä sitten tuon aikuisen tai isän lautasmalli tuossa, eli vähän isompi lautanen, isommat annokset oman energian tarpeen mukaisesti. Eli tähän liittyy tämä
tämä annostelun viesti nyt tähän lautasmalliin. Eli halutaan kuljettaa niitä rinnakkain. Monikulttuurisessa lautasmallissa näimme, että muissa etnisissä ruokakulttuurissa kuin Suomessa on aika harvoin tapana syödä sellaisia raasteita, salatteja, isoja raakakasvisannoksia, kuten meillä on. Ja olemme tietysti hyvin tyytyväinen siihen, että tämä suomalainen lautasmalli ja ruokakulttuuri on jo ohjannut meitä sillä tavalla syömään runsaasti kasviksia. Mutta muissa kulttuureissa se on vierasta ja näin ollen oli perusteltua sitten antaa heille oma lautasmallinsa, joka voi koostua niin, että se ateria voidaan syödä lautaselta, mutta se voidaan yhtä hyvin koostaa leivän sisään tai letun sisään sen oman ruokakulttuurin mukaisesti. Ja olemme jakaneet tuon lautasen kolmeen osaan. Eli siellä on yhdessä osassa ne proteiinipitoiset ruuat. Siellä on yhdessä osassa, nyt pitää itsekin oikein katsoa, kypsät kasvikset ja yhdessä osassa sitten hiilihydraattipitoiset ruuat, eli esimerkiksi riisi, viljalisäkkeet tai vastaavat. Ja tuossa monikulttuurisen lautasmallin ympärillä on sitten näitä ajatuksia siitä, että mitä se voisi olla ruokana. Se voi olla hirssi, maissipuuroa, se voi olla palkokasveja, se voi olla tohua tai yhtä hyvin lihaa, kalaa, jogurttia, josta se sitten se proteiinipitoinen ruokaosuus koostuu. Mutta kun huomaatte, että sieltä puuttuu ne tuoreet kasvikset tässä lautasmallissa, niin siinä on rinnalle tuotu iso kulho hedelmiä ja sinne myöskin pähkinöitä, manteleita, tuomaan sitä, mikä tavallaan sitä peruslautasmallista puuttuu. Ja korostamaan sitä C-vitamiinin saannin, folaatin saannin kannalta tärkeitä tuoreita ruokia, jotka sitten lisätään siihen aterian lisukkeeksi. Ja tietysti näihin lautasmalleihin kuuluu myöskin kunkin ruokakulttuurin mukainen ruokajuoma. Suositeltava maito, piimä, mutta se voi olla myöskin viljapohjainen juoma, mutta mielellään ravintoaine täydennetty juoma. Ja ajattelemme, että nämä voisivat olla nimenomaan työkaluja sinne terveydenhoitajille, kun erilaisten perheiden kanssa keskustellaan niistä ravitsevista riittävistä aterioista. Ja vegaanin lautasmallissa on myöskin päädytty tähän kolmasosan jakoon siitä syystä, että kasviproteiinin osuus siinä ateriassa on tärkeää olla riittävä, jotta turvataan riittävä proteiinia ja myös monien ravintoaineiden saanti. Eli siellä on tuoreita ja kypsiä kasviksia, siellä on kasviproteiinilähde, siellä on juureksia, peruna ja viljalisäkettä sit hiilihydraattiryhmästä. Ja tässäkin tietysti sitten sopiva vegaaniruokavalioon sopiva ruokajuoma, joka mielellään on täydennetty. Ja ateriaan mielellään täysyvä viljaa mukaan. Eli yhteenvetona esitin tuossa aamulla myös lehdistöä varten ja tähän kokosin niitä yhteisiä keskeisiä sanomia vielä yhteisesti. Eli perheen aterioinnin, ateriayhteyden kokonaisuus on lapsen ruokaoppimisen kannalta tärkeä. Se on se perusta, mihin koko perhe rakentaa hyvän syömisen, riittävän ravitsemuksen. Koska se riittävän hyvän ravitsemuksen, ehkä uskallan näin yhteen vetää. Yhdessä syöminen, säännöllinen syöminen ja koko perheelle samaa ruokaa tuon perusruokasuosituksen mukaisesti. Ja lautasmalli on tukemassa sitten tämmöistä arjen hyvän aterian koostamista. Ja ihan viimeisinä sanoina haluan sanoa, että kun syömisen perusta on kunnossa, niin sinne mahtuu myös ne sattumat. Ja oikeastaan siihen olemme aika paljon myös ottaneet tuossa kirjassa kantaa. Ja yksi viesti on siellä se, että myös tämän sattumahyllyn osalta sitä kohtuullisuutta, käyttötiheyttä opetellaan yhdessä perheen aikuisten kanssa. Ja kun vielä eilen mietin, että mitä tähän sanoisin tavallaan semmoisena kiteytyksenä, niin haluan kyllä korostaa sitä, että ruokaoppiminen on elinikäinen prosessi. Meillä on elinajan aikana monta
tilannetta, jolloin joudumme tai jolloin on hyvä tarkastella sitä omaa syömistä, sen riittävyyttä, ravitsevuutta ja kohtuullisuutta erityisesti painonhallinnan näkökulmasta. Kiitoksia. No niin, meillä on aikaa muutama minuutti tässä muutamaan kysymykseen tai kommenttiin, jos halutaan kommentoida. Joo, ole hyvä. Kiitos. Mä oon Anna Lemström maa- ja metsätalousministeriöstä ja mä en tiedä, varmaan ehkä Sirpalle lähinnä tai THL:lle esittäisin kysymyksen, että nyt kun nämä hienot suositukset on saatu, ja todella hienot ovatkin, niin nythän ne pitää sitten viedä sinne kentälle. Ja mä tiedän vaan, että Sirpa puhuu siitä paljosta hälinästä, mikä on aina kuuluu. Esimerkiksi terveydenhoitohenkilökunta saa muutakin informaatiota kuin nämä suositukset. Ja onhan se tärkeää, että ne viedään tosiaan sinne asti. Niin millä tavalla ja onko teillä suunnitelmia nyt niin kuin tätä niin sanotusti implementointia vasten? Kiitos. Haluatko Sirpa vai Arja vastata? Sirpa. No minä voin aloittaa, mutta mä toivon, että sitten täällä on muitakin vastaajia, koska tämä ei yhden ihmisen vastauksella implementoidu vielä. Eli me todella nähdään tärkeänä se, että nämä viedään kentällä. Ja siihen on tietysti monta tapaa. Meillä on aika monia koulutustilaisuuksia jo sovittu, missä me näitä suosituksia viedään eteenpäin. Sitten THL on luvannut näitä omassa työssään viedä. Se on kirjattu tänne THL:n tulossopimukseenkin suositusten implementaatio. Mutta sitten me tarvitaan kaikki nämä muut tahot. Valtion ravitsemusneuvottelukunta on tosi tärkeä, jossa näitä viedään eteenpäin. Ja sosiaali- ja terveysministeriössä me ollaan nyt tekemässä tällaisia pitkän aikavälin linjauksia yhteistyöllä hyvinvointia ja terveyttä, joka on ikään kuin tämmöinen iso kattokäsite terveyden edistämiselle, jonka osana myös nämä ravitsemussuositukset tulee olla. Ja siinä me ollaan järjestetty jo viime syksynä aika monia työpajoja, jossa on sitten eri tahoja, siis ihan eri hallinnonaloja ja teollisuutta ja kuluttajajärjestöjä ja toimijoita. Eli tässä on aika monen näköistä aktiviteettia näidenkin ympärillä mukana, mutta mä sanoisin, että mä haastasin kyllä kaikki teidät mukaan ja myös ideoimaan sitä, että varsinkin tämä häly, minkä nostit esiin, että tämä on aika iso haaste, että se, että mitä siellä sosiaalisessa mediassa tapahtuu ja mitä keskustellaan, ja siihen on niin kuin näin viranomaisnäkökulmasta aika usein vaikea puuttua, koska ihan jo pelkästään sen vuoksi, että ei meillä ole mahdollisuutta eikä resursseja käydä siellä netissä hirveästi muuta kuin satunnaisesti, että tämä on ehkä semmoinen yhteinen haaste, mitä me valtion ravitsemusneuvottelukunnassakin tullaan miettimään, että miten näitä viedään eteenpäin. Meillä on varmaan valtion ravitsemusneuvottelukunnassa ja THL:ssä tämmöinen suunnitelma, miten tätä julkaisuasiaa viedään eteenpäin. Sikäli tämä varsinkin pienten lasten ravitsemusasia on niin kuin viestinnän kannalta kohtuullisen helppo, että meillä on neuvolajärjestelmä käytettävissä, joka jos se saadaan sinne menemään, niin se on niin kuin se selkäranka kuitenkin tässä. Ja sitten kun jatkossa saadaan nämä lasten ja koululaisten joukkoruokailusuositukset aikaiseksi, niin se on myöskin yksi kanava viedä sitä tänne joukkoruokailupuolelle, koska kyllä ne päiväkoti ja kouluruokailu on ihan keskeisessä asemassa. Haluatko Arja kommentoida tätä? Ihan lyhyesti olen kommentoida. Olemme sopineet jo eri puolille Suomea muistaakseni noin 20 koulutustapahtumaa. Eli tämä on nyt tämä ensimmäinen vaihe, eli viedään tätä uutta suositusta läpi. Ja täällä on yleisössä ja etäyhteyksien päässä just niitä henkilöitä, jotka ovat järjestäneet näitä koulutustapahtumia. Tämä on todella tärkeä. Ja sitten yksi on myös se, että olemme jo nyt järjestöjen kanssa olleet yhteistyössä ja kouluttaneet järjestöjen toimijoita. Ja tämä järjestö ja kolmannen sektorin toiminta tässä suhteessa on äärettömän tärkeä. Olemme hyvin kiitollisia siitä, että tämä vastaanotto on ollut hyvä ja innostunut. Joo, ole hyvä. Joo, Tiina Taladuodekin. Syksyllä julkaistaan uudet uusi opetussuunnitelma, niin kuin varmaan monet koululaisten vanhemmat tiedätte. Ja itse olen siinä käsityksessä, että niissä myöskin kouluruokailusta jotain puhutaan. Nyt tietenkin varmaan olisi ehkä vielä, en tiedä onko vaikuttamisen paikka vaiko eikö vai joko juna meni, mutta että
että se implementoituisi myös sinne, koska silloin se velvoittaa myös opettajia. Ja itsellä on kouluikäisiä lapsia ja ihan on niin kuin huomannut sen, että siinä on aika paljon eroavaisuutta, kuinka opettajat suhtautuu siihen, että mikä heidän roolimallinsa on siinä kouluruokailutapahtumassa. Sen verran tiedän itse, että nämä opintosuunnitelman perusteet on tässä hiljattain julkaistu, ja siellä on kyllä sellainen ajatus, että tämä kouluruokailu on osa sitä koulunkäyntiasiaa eikä erillinen tapahtuma, että se on minusta menossa myönteiseen suuntaan. Mutta kiitoksia, meidän täytyy mennä nyt eteenpäin. Säästä kysymys tuon Suvin esityksen jälkeen. Onko sulla tähän erityinen kommentti? Okei. Okay. Joo, hei, mä oon Oili Tikkanen Espoosta. Ihan sen takia, kun tiedän, että täällä salissa ja varmaan siellä kameroiden takanakin on ihmisiä, jotka nyt jo varmaan miettii näitä listoja. Ja nyt tuossa Sirpan puheenvuorossa tuli tämä maininta, että näitä listoja ei sitten enää tarvitsisi olla. Niin ymmärsinkö nyt niin, että Eviran sivuille tulee sitten tämmöiset listaukset, koska mehän niin kuin käytännön työssä joudutaan ottamaan hirveän paljon kantaa hyvin pieniin yksityiskohtiin ja meiltä kysytään kuitenkin kaikenlaista lähtien jostain pehmeistä juustoista ja kaikenlaisesta, niin että mitä juustoja sit voi syödä ja mitä ei ja tämmöistä, niin onko tähän tulossa, koska mä tiedän, että nyt on jo monet jo varmasti jo miettinyt näitä, että onko semmoinen, mikä sitten voi olla semmoinen ihan, koska tämä, mikä tässä suosituksen liitteenä on, niin on tosi kattava, että se esimerkiksi, jos ajatellaan, että pelkästään vaikka raskaana oleville olisi oma lista ja sitten taas lapsille oma lista, vai mikä teidän ajatus nyt on, että ettei nyt aleta työstämään näitä listoja sitten joka taholla omia. Tämä on varmaan yksi tämmöinen viestinnän asia, että koko tämä, minkälaista materiaalia tästä sitten tuotetaan, niin täytyy vielä olla pohdinnassa. Haluatko Sirpa vastata tähän? Joo, sen verran vaan, että tässä meidän suosituksessahan on lista, eli se on jo siellä, mutta ajatus on se, että kun maailma muuttuu ja tulee uusia tilanteita, erityisesti näiden tämän tyyppisten asioiden kanssa, saattaa yhtäkkiä tulla uusia ruoka-aineita tai uutta tietoa, että tavallaan näitä listoja päivitettäisiin, koska se ongelma esimerkiksi se vanhan suosituksen kanssa oli se, että se on 12 vuotta vanha, sille ei voinut tehdä mitään, se oli sellaisena kirjana siellä netissä ja maailma menee eteenpäin ja tieto muuttuu, eli tässä on tavallaan niin kuin yritetty sitä, että täällä on nyt olemassa olevissa jotain, mutta sitten kun ikään kuin tulee uutta tietoa, niin on yksi paikka, josta se tieto sitten löytyisi. No niin, kiitoksia. Nyt meidän on pakko mennä eteenpäin ja meillä toivottavasti on Suvi Virtasen esityksen jälkeen sitten hetki myöskin aikaa keskusteluun ja kysymyksiin. Ja ajatus on se, että päivän lopussa olisi vähän tämmöinen pitempi keskustelutilaisuus, että voi sinnekin sitten koko päivän aiheesta jättää kysymyksiä.